Hei rakkaat laatuelokuvan ystävät, tervetuloa Totuuselokuvasta vlogin pariin. Super Mario on toivonut, että tällä kanavalla käsiteltäisiin Matkustaja 57, tuo Wesley Snipesin tähdittämä elokuva vuodelta 1992. Niin morjesta vaan, Joni. Morjesta, morjes. Me katsottiin tämä elokuva juuri Jonin kanssa ja nyt kerrotaan teille mielipiteemme tästä elokuvasta, mutta mistä tämä elokuva kertoo? Mitä tässä tapahtuu? No, tämä on toimintaelokuva, jossa Wesley Snipes tosiaan on pääosassa ja hän esittää tämmöistä John Cutter-nimistä turvallisuusasiantuntijaa, joka on lentoyhtiöllä töissä ja sitten päätyy tämmöiselle lennolle, jossa samalla kun FBI kuljettaa tällaista vaarallista, lähes hullua terroristia, Charles Rain nimistä terroristia ja sitten Raakarane. Raakarane, mahtava suomennos. Tässä on muuten tosi, tuolla DVD:llä on tosi hyvät suomennokset, kyllä. Joo. Kyllä. Joo, sitten totta kai tällä terroristilla on sitten apureita päätynyt tänne lennolle ja he ottavat tämän lentokoneen haltuunsa ja alkaa tämmöinen panttivankidraama. Kyllä. Tai ei draama, vaan tiukkaa toimintaa ja John Cutter sitten... Hänen täytyy toimia, jotta ihmiset pelastuvat. Kyllä. Mä oon nähnyt tämän leffan ensimmäistä kertaa joskus ysärillä, en tiedä, ala-yläasteella. Ja mä oon aina tykännyt tästä elokuvasta, vaikka tää on eihän toi nyt oo mikään semmonen sillä tavalla toimintaelokuvien merkkiteos, mutta mä oon sitä mieltä, että jos katsotaan silleen, pistetään kaikki Kommandot ja Die Hardit ja tämmöiset näin niin kuin sinne A-listalle, niin tää tulee aika hyvin siellä niin kuin perässä. Tai jopa jos sitä listaa ehkä vähän venytetään, niin tää on niin kuin A-lista jämäpaloja tavallaan. Niin joo. Vähän. Ehkä mä... Eli siis hyvä toimintaelokuva, mutta ehkä kuitenkin semmonen, joka ei... Niin kuin menee vähän ehkä Steven Seagalin parhaimmat elokuvat, niin vähän niin kuin samaan kategoriaan. Joo, kyllä. Sitä kaappaus merellä, kaappaus raiteilla kamaa tää oikeastaan. Kyllä, ja tämähän on kaappaus ilmassa, vaikka tietenkin ratkaisun hetket on se alkuperäinen ja aito kaappaus ilmassa, mutta tää on kuitenkin niin kuin vähän samaa. Ja siis aina tykännyt ja... tässä on muistettavia hetkiä kyllä ja näin, mutta loppujen lopuksi elokuva ei välttämättä ole ehkä sen sillä tavalla muistettavimpia. Joo, kyllä. Itse kanssa nähnyt tämän 90-luvulla ja nyt kun juuri äsken tämä katsottiin, niin edellisestä katsomiskerrasta on siis yli 20 vuotta. Että mä oon katsonut tämän varmaan ehkä 90-luvulla pari kertaa ja varmaan sitten oli siinä tämmöinen pieni tauko kunnes nyt taas. Niin. Ja onhan siis, toi on just tommonen sopivan tiivis, mitä se kesto oli, alle 1,5 tuntia. Tunti 24 minuuttia. Niin, kyllä. Siis todella niin kuin rullaava ja tommonen niin kuin lyhyt toimintaelokuva, jonka voi tästä niin kuin näin iltapäivän ratoksi tosta vaan katsoa. Ja kyllä, joo, kyllä. Toimii. Joo, ja siis mun mielestä tässä on tosi hyvä energia niin kuin tässä leffassa. Siis sillä tavalla, että totta kai Wesley Snipes omalla presensillään tekee paljon, mutta siis toki myös niin kuin ohjauksellisesti, niin tää rullaa oikein kivasti. Aika perus tämmönen, panttivankidraama elokuva, että mitä tässä niin kuin, kuinka juonta kuljetetaan eteenpäin ja mitä eri vaiheita on, niin tämähän on niin kuin ihan tosi niin kuin klassinen, mutta niin siis täytyy sanoa, että tämä on yllättävän tyly elokuva, siis sillä tavalla, että panttivankeja tapetaan tosta noin vaan, mikä niin kuin siis ei tietenkään ole ennenkuulumatonta toimintaelokuvalle, mutta tavallaan niin kuin tämä edustaa ehkä semmoista jollain tavalla niin kuin menetettyä aikaa, kadonnutta aikaa, että tämmöisiä leffoja ei enää tehdä. Et niin kuin tavallaan tosta noin vaan syyttä ja surutta niin tapetaan siviilejä. Ja nimenomaan kun tässä on tää kohtaus, missä on, mikä sun nimi on? Douglas! Onks sulla lapsia? Joo, on mulla tytär. No niin, kato nyt John. Vittu, sä teit Douglasen tyttärestä isättömän. Niin kuin on silleen, wow! Niin kuin, kyllä. Mä haluun nähdä tätä lisää, tätä meininkiä. Joo, kyllä semmoisesta samasta panttivankien telotuksesta, niin kuin voisi kuvitella, että nykyaikaisessa elokuvassa siitä lypsetään niin kuin erilaiset tunteet. Tossa on enemmän niin kuin sillain, niin kuin, että
vittu, nyt vaan tapettiin se, ja vittu, kyllä. Tässä on kuule tosi pahiksi, ja nyt vastasit. Joo, ja siis tapettiin aika niinku surutta, siis, siis nimenomaan sillä tavalla, että tässä ei mehustella, ja tiedätkö, niinku rakenneta sitä, että voi ei nyt, että kun tapetaan tämä tyyppi, niin nyt täytyy niinku tätä kautta, tiedätkö, saada ne tämmöisiä negatiivisia, surullisia tunteita niinku katsojalta, niin. Niinku, että et lypsetään tavallaan vähän niinku kyyneleitä. Niin. Tämä ei ollut semmoinen semmoinen meininki, vaan enemmänkin. Joo, niin. Joo, siis just, joo, nimenomaan ei lypsetä kyyneleitä. Et sitä jokään, en mä ainakaan huomannut, että sitä mitenkään esiteltiin missään vaiheessa sitä hahmoa aiemmin, vaan se vaan napattiin niinku tyyppi sieltä tota niin, niin, matkustamosta. Et tässä on tämmöinen tyyppi, ja nyt, mikä sun nimi on, että sieltä, niinku, et esiteltiin se, kuinka pahoja nämä pahikset niin, on. Niin, kyllä. Ja siis tota Wesley Snipes, hän on tai, no kyllähän hän edelleen elää, mutta hän oli tota, niin, nimenomaan tähän aikaan, 90-luvun alkupuolisko ja puoliväli ehkä, niin on niin kuin hänen uransa kulta-aikaa. Joo. Ja siis kun miettii, niin kuin, että missä kaikissa leffoissa se on ollut mukana, niin siis mulle tulee mieleen niin kuin Matkustaja 57, Demolition Man ja Blade. Ja nimenomaan nyt puhun ekasta Bladeista. Että nämä oikeastaan on ollut silleen niin kuin Wesley Snipes in his prime tavallaan, että se on niinku 92 niinku pam alkaa lähteä nousukiitoon, ja sitten Blade tuli joskus 97-98 jotain tämmöstä. Joo. Niin silloin niinku tavallaan ollaan oltu siellä niinku huipulla, mutta sit siitä on lähtenyt alaspäin, ja mun mielestä niinku vaikka Bladein jatko-osat ja kaikki tämmöstä niin tavallaan pikkuhiljaa tullaan niinku aika jopa rymisteenä kyllä jossain niin vaiheessa alaspäin. Sitten mennään, muututaan semmoiseksi Steven Seagaliksi, että niin tehtiin niitä niin kuin, että okei, tehdään toiminta-elokuva DVD:lle, ja se myy sen verran, että tästä niin kuin kaikki laittaa vähän taskuun rahaa, ja, mutta ei näistä elokuvista niin kuin välttämättä tehdä jaksoja mihinkään blogeihin. Niin, kyllä. Mutta siis Matkustaja 57 osoittaa kyllä sen, että Wesley Snipes niin kuin eihän mikään tietenkään, jos mietitään niin kuin vaikka Die Hardia, mihin tota on helppo verrata, niin eihän mikään Bruce Willis ole. Mutta hänellä on riittävästi karismaa kannatella tämmöinen leffa, ja nimenomaan ehkä tässä on vahvuutena se, että tämä on hieman päälle 80 minuuttia, niin tavallaan se niin kuin riittää. Ja kyllä mun mielestä niin kuin osaa kuitenkin näytellä ihan hyvin, ja kivasti tuli sieltä vähän karate-muuveja välillä. Kyllä, ja muutama semmoinen hyppystuntti, missä niin kuin itse selvästi on tekemässä, niin on semmoista mukavaa fyysisyyttä kyllä on kyllä. mukana. Mutta eihän ehkä kuitenkaan mikään tämmöinen, tiedätkö, niin kuin character actor varsinaisesti ole. Että, ei. Että, tota, niin. Mutta joo, siis tässä niin kuin mun mielestä tämä on tosiaan Wesley Snipesia parhaimmillaan. Nimenomaan osoittaa se, että minkälaisiin elokuviin hän on tosi hyvä. Kyllä. Niin, tämä on, niinku, on niinku sitä. Ja tota, näyttelemisestä sitten, tai näyttelijän taidosta kun puhutaan, niin pahis. Tosi hyvä. Siis joo, tosi semmonen niinku, klassinen, lähestulkoon hullu terroristi. Että ei niinku karikatyyrihahmo silleen, mutta kuka ikinä häntä näytteleekään siitä? Näetkö tuosta tekstistä, että kuka hän on? Mutta siis, olisiko se ollut joku Bruce Payne tai joku semmoinen tämmöinen? Tässä ainakin niin kuin toisena listalla, no, sit on sen joo, jälkeen on mainittu sitten tuon Sizemore ja joo, jo, mutta siis hän, joka näytteli tosiaan tätä Charles Rain, niin raaka rane. Siis vittu mua nauratti se oikeasti, kun siis puhuttiin, niin kuin, että tota, niin, hän, niin kuin hänen lempinimensä, Reign of Terror, niin se oli suomennettu raaka rane. Niin oli kyllä vittu fuck yeah, niin kuin hieno käännös. Mutta siis joo, mun mielestä tosi semmoinen hienolla tavalla yliampuva roolisuoritus. Kyllä, siis tiedätkö, kyllä. Niin kuin mulle tuli mieleen jopa vähän semmoinen, tiedätkö, John Lithgow tuossa Cliffhangerissa, niin tämä on vähän niin kuin pyrkii ehkä, on menossa niin kuin samoille leveleille, mutta tota, niin, ei ehkä saavuta ihan samaa hulluutta, mutta mielestäni sopii tällaiseen elokuvaan oikein hyvin kyllä. Joo, kyllä. Joo, se oli hyvä vertaus kyllä toi. Cliffhanger on tosi samantyylinen pahiksena. Jep. Ja tota niin,
siis muut pahikset tässä. Mä muistan, kun mä pienenä katsoin tätä, niin tämä Mr. Fauché, joka oli tämä dude, jolla on se palmikoitu pitkä tukka ja korvakoru, niin mun mielestä hän oli äärimmäisen cool. Se oli niinku, mä muistan sen. Ja sitten sitten Elizabeth Hurley myös tekee tässä yhden, en tiedä onko ensimmäisiä roolejaan, mutta niin ainakin ennen kuin hänestä tuli sitten isompi nimi, niin tekee tässä myös yhtenä apurina, joka on sitten lentoimaa. Itse asiassa mä tykkään muuten tästä siis ideasta just niin, nimenomaan, että on niinku solutettu, että on yksi lentoemäntä, on niinku apuri, sitten oli tämä Vincent, joka on siellä. Niin se joku tämmöinen matkustamo avustaja. Niin, joka on siis siellä kellarissa, niin, kellarissa työntämässä ruokaa ylöspäin ja näin. Siis mä itse asiassa tykkään aina tämmöisistä, niin kuin, tiedätkö, että se ei ole pelkästään sille, että no niin, Commando Pipo päässä me tullaan nyt ja vapautetaan, vaan se, että on vähän solutettu ja näin. Mm. Se aina luo hyvää jännitystä. Ja mun mielestä tässä nimenomaan on, vaikka tässä ei pyritä rakentamaan sitä kautta mitään jännitteitä tai jännitystä, mutta se on hieno tämä, kun on se, että okei, haluat sä pihvi minkälaisena, niin bloody. Ja sitten onkin niin siellä kuvun alla on vaimennettu pistole, FBI-agentit ammutaan ja näin. Siis tämä on just nimenomaan tämmöinen vähän, mikä menee juurikin Die Hardin henkeen ja tämmöisiä niinku legendaarisia lausahduksia ja semmoisia kohtauksia, niinku leffa-leffa-kohtauksia. Ja mun mielestä, vaikka tämä on tehty 92, niin mun mielestä tämä jo pikkasen vierähtää kuitenkin niin kuin semmoiseen kasaritoiminnan puolelle. Joo. Tämä ei ole vielä ehkä sillä tavalla, niin kuin, tai tämä on ehkä siinä niin kuin välimaastossa tietyllä tavalla, että kun kasari-actionista käännytään ysäri-actioniin, niin tämä on niin kuin siinä leikkauspisteessä. Kyllä, kyllä. Tunnelmahan tässä on aika kevyt. Mm. Ja niin kuin, musiikeista tuosta niin kuin, täytyy erikseen mainita, että ne on kanssa niin kuin juurikin aikansa tuote, missä ollaan sieltä 80-luvulta kääntymässä 90-luvulle. Ja tosi kummallinen niin kuin soundtrack, niin Seinfeld-passokuvioineen. Niin kuin, että omituista tunnelman rakentamista sillä tavalla, että niin perusjännitys, syntikkasoundit tulee. Ja sitten kun tilanne vähän kevenee, niin puhumattakaan tästä lopputekstibiisistä. Siis helvetin jees. Siis, mikä antaa tietyllä tavalla oman leimansa tälle elokuvalle, kyllä. Ja siis ehkä yksi asia, minkä vielä haluan tosiaan sanoa tässä videolla, niin on se, että mun mielestä niin kuin lentokoneen miljöönä, kun sä et pääse sieltä pois, ja nimenomaan siellä ollaan niin kuin tiiviisti pakattu, joskin tämä oli kyllä varmaan tilavin lentokone, mitä olen nähnyt, mutta kuitenkin on niin kuin paljon matkustajia pienessä tilassa, niin tämä on aina jännittävää, ja mun mielestä niin kuin, siis elokuva, joka sijoittuu, tiedätkö, niin kuin lentokoneeseen ja täällä on panttivankin tilanne, niin voiko se mennä pieleen? Varmaan voi, mutta tässä niin, tapauksessa ei mene. Mutta tässä tapauksessa ei mene kyllä. Ja siis, ja mun mielestä tässä on niinku kiva myös se, että esimerkiksi niinku sivuhahmo, tässä on Tom Sizemoren esittämä tämä dude, joka on niinku tämän Wesley Snipes, ikään kuin, onko se nyt esimiestä? Ainakin hän niinku tarjoaa hänelle duunia. Joka itse asiassa, siis hei, nyt kun tätä katsoo, niin siis eikö tuu mukaan tosta, kun se on vetänyt tukan tolleen vähän silleen Elvis Töttöröä tai tämmöistä fiftariluukkia näin. Hei, jos olisi tullut Quentin Tarantinon Vega Brothers, niin eikö toi nyt olisi ollut meidän Michael Madsenin kanssa, tiedätkö, niin kuin, että voisi olla veljeksiä niin kuin Mr. Blonde ja tämä Sly Del Vecchio, joka se on tässä näin. Ihan niin kuin kaksi marjaa tyyppisesti. Kyllä. Mutta tämä on niin kuin tosi hyvä. Ja sitten mä myös naureskelen aina näille Ma and Pa, jotka pitää sitä, siis kun joudutaan laskeutua sinne joku pikkukylän lentokentälle, niin siis kun täällä on vanha mummo ja pappa, jotka niin kuin ilmeisesti niin kuin pyörittää sitä lennonjohtoa. Ja on niin kuin, ne on ihan kuin jonkun
tiedätkö, lähikaupan pitäjä. Nimenomaan, että tota, niin, mummo ja pappa, jotka pitää sitä jotain tämmöistä ruoka- tai sekatavarakauppaa jossain, kun ollaan kauhuelokuvassa tai jossain menossa mökille, niin pysähdytään siinä. Niin samanlainen pariskunta pyörittää tätä lentokenttää. Niin kuin, what the fuck? Niiden poika on varmaan just hakemassa, tiedätkö, lisää kerosiinia jostain niin kuin, tota niin, vanhalla jollain pikapilla tai tämmöisellä niin kuin lava-autolla herremalla. Ja sitten tämä Bix, tämä poliisi. Mun mielestä nämä on niin kuin, tässä on vähän semmoinen Die Hard, tiedätkö, niin kuin, tavallaan ehkä Die Hard kakkosesta jopa enemmän, niin on tiedätkö, vähän silleen, että hei, tämä toimi hyvin siinä, siinä niin ding, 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 sieltä otetaan näitä niin kuin checkpointteja ja näin, tai tämmöistä checklistiä tehdään. Mutta siis tämä toimii oikein kivasti. Tätä ehkä voisi sanoa jopa semmoiseksi Die Hard kakkosen pikkuveliksi tietyllä tavalla. Kyllä, ja nimenomaan pikkuveli. Kaikki on ehkä vähän pienempää kuin Die Hardeissa, mutta siis toki on hommat isollaan, mutta vähän semmoinen niin kuin pienemmässä kaavassa mennään. Kyllä, mutta mielestäni oikein toimiva, harmiton toiminta-elokuva siis sillä tavalla. Et ja nimenomaan sä mainitsit tuossa aikaisemmin, että hei, tämä kestää alle 1,5 tuntia, tämä on mukava välipala, voi katsoa just tälleen iltapäivän ratoksi, niin kuin me tänään teimme. Kyllä. Hieno elokuva. Joo, oikein hyvä. Hei, kertokaa te tuohon alapuolelle kommentteihin, mitä te tykkäätte Matkustaja 5.7. Jatketaan keskustelua siinä. Kiitoksia taas, Joni, tästä näin. Ja kiitos, kiitos. Palataan teidän ja sunkin kanssa tässä joskus, ehkä lähiaikoina, ehkä jonkun uuden videon parissa. Moro. Olisi pitänyt tuohon loppuun sanoa, että ja muistakaa, jos pelaatte rulettia, niin aina always bet on black.